Morjesta porukka, mitä menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa Farming Simulatorin pari ja tervetuloa No Man's Landille. Vähän tästä Valamettia pesasta ja sen jälkeen mä tuossa kävin kaatelemassa muutaman semmoisen puun, mikä on vähän niin kuin, joo, ei nyt ehkä parhaimmassa mahdollisessa paikassa, niin käydähän tuota niin ostamassa tuota, vaikka tuota rahaa ei kauheasti ole, mutta käydään ostamassa semmonen pekotin tuolta kaupalta, jolla saadaan vedettyä noita puita tuota metsästä ikään kuin helvettiin. Koska mä rupean nyt pikkuhiljaa ärsyttämään, mun tää siivota kyllä tämä kohta tästä. Voisin tehdä sen saman tien. Ensiksi lykkiä nämä kaikki tästä pois, koska mulla oikeasti menee järki, kun tässä on tätä tavaraa niin paljon, että ei tosikaan. Eikä näitä mitään pestä tarvitse, nää miksikään mee. Tämäkin Series Master, niin tää toimii vaikka olisi vähän likaanenkin. Pakitellaan tämä takaisin tallihin ja lähdetään sitten käymään tuolla kylällä, haetaan sitä ja sellainen tosiaan, millä saadaan traktorin perässä vedettyä puita. Katsotaan miten se toimii. No niin, siihen tuli kätevästi tuota niin täytettyä siemenekin täyteen. Sitten mikäs täällä olisi seuraava laites? Viedään tämä tästä pois. Tälläkään ei tehdä tässä kohtaa mitään. Viedään sekin tuosta tuonne, missä on noin tuon tyyliset tavarat. Sitten siinä on tuo paalaa vielä. Koska mulla olisi tota niin vähän semmoinen idea, että mulla olisi yhden paalikärryt, mitkä mä haluaisin tuota niin ostella. Joka on niinku ihan oikea paalikärry, koska mun tässä saadaan rahat mikä se nyt on? Siihen isoon pahan leikkuupöytähän tuohon puimuriin, mutta kun mä en nyt saa sitä, tai niinku, mä en saa sitä sillä, että mä myin tuolta vain mun tuota niin ne soijat, mitä mulla on, kun siellä on joku about 4000 kiloa soijaa, ja sitten se, mikä se nyt on? Minkähän mä tätä on viemässä? Mä oon menossa tämän kanssa jo kylälle. Otetaan tuo tuosta ja tähän se tuohon. Niin. Mä en niillä saa sitä leikkuupöytää vielä ostettua, koska se maksaa sen. Tai mä en tiedä mitä mä saan vaihdostosta. Tosta hollantilaisen omasta leikkuupöydästä, mutta mä totesin, että nyt niinku toi puun pienistäminen niinku loppui, että mä pienistän ne siinä vasta siinä vieressä. Satana huomattavasti nopeampaa se homma tehtynä ja hakettimehen tosiaan siitä muutama, tai siinä on 4 isoa semmoista, mä katsoin, että ne on vähän huonoja, huonossa kohdassa ne puut joka tapauksessa, niin nehän on sitä kelepo sitten lyödä hakkuriin, mistä saa sitten vielä rahaakin. Mulla on vähän semmoinen juttu, että mä en oikeasti jaksa enää nuota heinäpaalia, mitä tuota tuli, niin en jaksa enää sillä vehkeellä kyllä viedä, millä viimeksi. Se oli jotenkin niin armotonta touhua, jotta nyt vähän sijoitetaan taas uusiin vehkeisiin. Ei toi nyt paljon maksa, 4,5 tonnia. Ja jos tuolla nyt saadaan vedettyä pölliä sinne hakkurin vierähän, niin se on hyvä, koska tuolla on yhdet kärryt, mä voin näyttää tässä kohtaa, kun mä en tiedä ostaako mä ne sitten tässä jaksossa vai mitä, vai mihinä kohtaa mä ne ostan, mutta mä voin näyttää ne. Onko se täällä Bailing Technology, niin näitä 7-metrisiä lairia mä vähän meinasin, ja nää tulee maksamaan niin kuin 7250. Ei ole kalliit, ei todellakaan ole hinnalla pilattu, että ne on niinku ihan mahdollisuus jopa ostaa. Hyvähän kuulkaa, Valametti jaksaa vetää. Taifunilla. Isua puuta. Mennään katsomaan.
ja puut on täällä pellolla pirin pärin ja näin. Sitä saa kyllä vieläkin kaataa tuosta, siinä on vähän sellaisia tukkosia puita, niin nekin saa kaataa siitä kyllä oikeastaan se pois. Annanpa se ottaa tuo eka tuolta, joka on niin kuin nuon. Kuinkas tämä toimii? Ottaako se X-stä? Ei. Tää laittaa vissiin ihan... Detach all. Ahaa. Left shift ja B. Okei, ei toimi. V-stä ja B-stä ja... Sitten shiftiä ja P-tä. Ei oo häh. Miten tää nyt toimii? Mitä? Detach all. Painaa eteenpäin, niin tämä ukko hyppää autosta pihalle. Vittuu hyvin toimii hei. Terve. Siis... Ei voi... Aha. Okei. Okay. Mikäs tää laitetaan tähän? B. Okei. Okay. Saama tästä. B. Ai se menee tuohon puuhun, sitten pannaan tänne. B. Okei. Riittääkö? Oi, riitti kaikki! Minkämoinen sekasorto tästä tulee, kun näitä neljää lähtee vetämään? Veikkaa, että valamettien muuten kulje täällä. Onkohan meni jonain kannuskiin? Ei se ehkä tuota neljää nyt. Vinssikään ei oikein pelaa. Otetaanpas nuo nyt pois tuosta. Mistä se nyt käski ottaa? Otetaan vaikka nää kaksi pois. Jaksaisiko se vetää noita kahta isua? Okei. Okay. Nää tulee. Vähän vaivalloisesti ehkä. Tulee, mutta tulee vähän vaivalloisesti. Mitä jos sen nostaa? Tuleeko sen sitten paremmin? Empatii. Aika tämmönen... Mitä nyt sanois? Ei mun mielestä niinku paras mahdollinen vehje on, mutta nyt tästä omalta markilta saa kätevästi tähän sahalle. Niinku sillai, you know.
Tähän meinaa olla rahat nyt sitkiästä. En tiedä mikä tossa on, kun jotenkin tuntuu, että tänään tää ukko ei jaksa kantaa yhden yhtäkään pölliä. Kaikki pitää vetää aivan silipuksia tuolla sahalla. Saatana. Tekis mieli myydä koko tämä hakevehje pois. Mä saisin tästä, jos mä myisin tän, niin 35 tonnia rahaa. Tai en ehkä saisi niin paljon rahaa, mutta sitten taas toisaalta, kun ei sitä viitti myydä, koska aina tarvitsee tämmöstä niin sanottua nopeeta rahaa. Tämä nyt on sitä niin sanottua nopeeta rahaa. Niin ei millään ei kyllä malttasi niinku oikeastikaan tätä myydä. Koska sitten me joutuisin ostaa sahan, että mä saisin myytyä sitten isompia puita ja tämä saha maksaa melkein 100 tonnia. Niin. Siihen on vielä pitkä matka. No joo, 159 tonnia olisi nyt rahaa. Ja vois käydä vaikka ostamassa sen paalikärryn. Tulisikaan se tuolla Sevillä, se tulisi paljon nopeampaa. Kyllä se sillä tulee. No mä uskon. Sevihin paalikärry kiinni ja tuota niin. Sitten vaan paalit kyyttihin ja myymähän ja sitten myydähän se leikkuupää siitä vehkeestä ja katsotaan paljonko siitä sitten saadaan, että onko meillä sitten mahdollisesti rahaa ostaa se parempi tai isompi leikkuupää. No jo, no oho. No niin, mennään katsomaan. Ostetaan ne 7-metriset kärryt. Ne saa riittää mulle nyt aluksi. 7 metriä, 7 tonnia. Ja sitten siitä tulee vähän 7250. Eikö se ole ihan hyvä? Beaconlight, semmoinen mitä beaconlightsia tarvitaan. Vielä jäi tonni ylimääräistäkin. Aika hyvin noista puista kuitenkin vaan niinku tulee. Ja kun miettii, tuossa oli vaan 4 puuta. Saako tähän 2 paalia niinku rinnakkain? En tiedä. Jää kyllä nähtäväksi. Mutta ei totta, tää nyt Sevi vetää tätä kärryä, siinä minä muutakin. Tämä on kyllä ollutkaan sellainen työjuhte, jottei tosinkaan. Hyvin näyttää vauhti nousevan. Aa, tällä pärjää, perkeles. Kyllä lähtee. Otetaan tuosta tuo ensimmäinen paalio kyytteihin. Pitää käydä tuota niin. Se saa olla varmaan se saakerin se vetokone tuolla Baxterin perässä. Eikö se toimi vähän niin kuin saa sanoa painolaitteena? Mun mielestä se vaikuttaa hyvältä ajatukselta. Näin ja... Mikähän mä oon laittanut ne piikit? Tässä kerkiää tässä kohtaa, kun tässä odotellaan että muu maailma valmistuu, niin tässä kerkiää tekemään kaikkia tällaista... Helekkari, kun tuo nyt pätkähti. Oho, katokaas. Sinä on ruvennut, kuulkaa, barley kukkimahan vähän sieltä sun täältä. Siistiä. Tuo se, jos kävi kaupalla. Meni vissiin kauan kauppareissulla. Otetaanpas tuolta tosiaan ensimmäinen paali kyytille. Katsotaan, kun se toimii. Onko tämä fiksu kapistus? Kun mun mielestä tämä näyttää ainakin tosi fiksulle kapistukselle, niin mä todellakin toivon, että tämä toimiikin sitten niin kuin se pitää.
katot, ei voi tietää, ei voi tietää. No periaatteessa aivan sikatoimiva. Saako sinä tonne nyt sitten kiinni? Ah, joo, se sitoo ne. Kyllä. No niin, ei muuta kuin sitten tuonne toiselle puolelle. Toiselle puolelle vierto. All the hay bales are. Tässähän näitä. Alkaa sitten. Mikä kuulkaa tu... Asia kunnossa. Siihen on tullut tällainen möykky. Varmaan sitä puskasta tuli tommonen, laitoin tuohon puskan, niin siitä tommonen hieno tyylikäs möykky. Olisiko, että tuosta paalikuormasta varmaan saadaan ihan sillain niinku rahaakin, jotta jos tuo saatais niinku esimerkiksi tuo lava täyteen, ei sitä, ei täyteen sitä ei saa tästä. Mutta uskon, että siellä tulee sen verran jo paalia täältä, jotta näistä muutama tonttu saadaan rahaa ja sitten kun siihen lasketaan vielä päälle sitten kaikki muut varat, niin vitsi kuulkaa. Tästähän saattaa tulla vielä vaikka ja mitä. Älä! Helvetin! Tässä on joku asia tässä pelissä on niin kuin aivan saatanan ärsyttäviä. Ja se on välillä ainakin tää vittu piikkien toiminta. Tää on vittu niin raivostuttavaa. Jotenkin tuntuu, että nämä saatanan piikit pelaa sillä tavalla, kuinka nämä haluaisi näiden toimivan. Sitten ne tarraa tuolla ihan kummallisesti. Sä oot päässyt niinku pois, niin se yhtäkkiä tarraa kiinni. Sellain vitun ärsyttävästi. Nyt taas joutuu tekemään kauhean vaivaa, että pääsee viemään tätä tuonne. Näin. Taas aivan... Mistä sä tartu kiinni? Mene sitten helvetti siihen. Näin. Jes. Nyt sitten et tartu kiinni. Kiitos. Sitten tässä laitettua tuo paali tuosta oikein päin. No nyt on kärryt täynnä ja auto täynnä. Kaikki heinäpaalit saatiin kyyttiin, mutta täytyy sanoa tästä kärrystä sellainen palaute, että tää ei oo hyvä kärry. Tää ei todellakaan ole hyvä kärry. Ei niinkun... Tuo alimmainen kerros, mä en tiedä onko se tää mitta, kun tää on nyt 7 metriä, se saattaa olla, että se on toi mitta.
mutta sä et saa millään siihen, sä saat siihen tuon, ja saat siihen tuon 5 paalia, mutta sä et saa 6 paalia. Sä et saa millään tavalla tähän kärryihin niinku semmosia järkeviä kerroksia tai järkevää kerrostumaa, ainakaan tähän metrimäärään, niin mä totesin tossa, että mulla on ihan sama vittu, kuinka ne siellä on. Mä pakkaan ne siltikin sinne ihan kuinka sattuu. Ja tuossahan ne nyt sitten on. Nuo. En tiedä, paljon tästä tulee rahaa. Tää on aika iso kärry kuitenkin. Loppujen lopuksi semmonen vaivaton työ. Niin kuin, että ei, tähän ei tarvinnut nähdä edes paljon niin kuin hommaa. No tietysti tää tänne kasaaminen vittumainen, mutta se, että jos tästä nyt... No, katsotaan nyt. Voi tulla kyllä hurja pettymys. Mutta en osaa kyllä sanoa. Ja etkö sä saa nyt myydä sitä? Ihme. Ja sittenkö se ei osaa myydä tosta kärrystä? Tätä kärryäkö ei saa sitten... X-stä unfold. Ei nyt se vain unfoldaa tuota autoa. Se ei niinku... Niin, tossa kärryssä ei ole minkäänmoisia toimintoja. Niin, vittu. Elikkä törmäyskurssilla. Törmäämällä päin saamme luultavasti paalit siitä otettua. Otetaan täältä vähän pihan periltä vauhtia ja vedetään päälle, niin... Tää on kyllä vähän tympeä, kun ei se mistään kärrystä niinku... Tästä auton peräkärrystä se ymmärtää myydä suoraan, mutta mistään muusta ei. Jou. Myi. Sold, motherfucker. Nää oli susipaskat kärryt. Mä myin nuo kärryt. Mä luulin, että nuo on hyvät kärryt, mutta ei. Nuo oli kyllä nyt joka lailla kyllä niin huonot kärryt, jotta näitä ei enää täällä tilalla kaivata. Ei ne nyt kalliit ollut 7 tonnia, mitä ne on. Kaara siitä nyt ympärissä läjä. 22 tonnia. Mutta montako se... Eihän niistä tullut oikeasti yhtään mitään näistä. Nyt verrat ne sinne. Nämä heinäpaalit oli kyllä... No... Kyllä niistä nyt rahaa tuli, mutta musta tuntuu, että mä sain kyllä paljon enemmän rahaa silloin niistä, mitä mä vein siellä Baxterin kärryllä. No niin, mene siihen myyntipisteelle vain nyt. Elvetin paali. Pyöritä. Vielä jaksa. Oi ja sieltä. 316 tuli. 22645 on niinku päivän saldo. Ja siihen on saatu ostettua tämmönen mahtavan upea paska kärry, joka myydään saman tien. Toi kärry oli oikeesti, se oli niin surkea, että mä en halua sitä käyttää enää koskaan. Tuo kärry oli aivan paska. Siis mulla palo pinnan ilo, että mähän lopetin sen videon nauhoittamisenkin kesken. Mulla palo pinnan niin lujaa tuon kanssa, kun mikään ei toimi, ei kuinkaan päin. Jos ei sinne saa sen vertaa sinne paljon, se on hauska, että sinne modissa oli kuvat, kun mä sen latasin netistä, niin siinä oli kuvat, joo, kato, tästä saa näin. Mitenkään vitus nuo paalit mukaan, ei mitenkään ole chanssiä, että noin paalit mahtuisi sinne. Niin. Ei. Siinä nyt tuli vähän takkihin tuossa paalihommas, mutta sai sen nopeampaa. Noin, mä tiedän. Vittu, mulla meni varmaan 1,5 tuntia aikaa. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa tämä video. Muistakaa ottaa kanava tilaukseen ja näin poispäin, niin lisää No Man's Landia tulee. I'm out. Moi.